Tapasin tänään suuryrityksen markkinointijohtajan. Strategia on juuri luotu ja ylätason tavoitteet kirjattu. Ylinjohto on jopa sanonut, että pitää toimia ketterästi ja päivittää asetettuja tavoitteita. Wow, hieno juttu, siitä se ketteryys alkaa. Mutta miten toteuttaa ketteryys käytännössä? Nyt tulee pikku pommi. Väitän, että jos teidän tavoitteet ja raportointi on PowerPointissa tai Excelissä ja luulette, että saatte firmaan sillä tavalla ketteräksi, unohtakaa koko juttu. Ei lennä. Kukaan nimittäin ei lähde arjen viikkokokouksessa seuraamaan työn tilaa PowerPointista. Sen verran kökköä on. Tavoitteet lojuu silloin jossain kansiossa, jossain fileissä jonkun ihmisen takana. No, no, no. Tavoitteet ja niiden tekemiset pitää olla viikkokokouksessa sellaisessa muodossa, josta niitä voi editoida yhdessä digitaululla. Silloin ketteräohjaus toimii käytännössä. The media is the message.